Moi. Moi. Mennään. Oh. Oi perkele. Oi. Vittu. Nyt mennään jonnekin suuntaan. Älä se. Tää on töy. Tää oli satetta. Mitä tästä tuli alamäkeä? Ei alas. Taas. Voi vittu. Jai! Käy sitä jarrua. Miksi nää päät on aina kaatumassa? Ei se. Mä pimeilemään. Ai saatan perkele. Perse puutuu. Ei kun siellä. Sä olit oikeessa, että tässä puutuu perse. Oh! Mikä? Nyt ollaan menty aika pitkän matkaa. Me on oppunut paintua. Mut mulla valuu perse alas. Me ei olla kaaduttu vielä kertaakaan. Hukkasin mun hanska. Vitun kunto pyörä. Ei tolppaa. Tää on yhdellä kädellä. Yhdellä kädellä. Oi saatana. Ei näin kovaa. Nyt menee vähän turhan kovaa kuule poika. Jäi. Ei oo jaa. Otetaan samaa vitun pillurinkin. Nyt tos. Okei tosta. Tästä. Tästä. Ai vittu. Ai saatana. Ai vittu munata. Ai silmä pihalle. Siellä on vittu lamppu.